No niin, aloitetaan tää. Eli murha on offeringit. Ensimmäisenä. Siellä on vähemmän laatikoita. Enemmän koukkuja. Sitten on Black Ward, mikä säilyttää sun add-onit. Matsin jälkeen. Sitten on samat eri mapit, vihreät offeringit. Sitten on myös vihreät, kaksi koukkua lisää ja tää tuo kolme lisää. Vihreeseen kuuluu myös Bloody Party Streamer ja Mori, mikä tarkoittaa. Morea on kolme erilaista. Keltainen Mori, mikä taitaa löytyä täältä. Antaa sulle mahdollisuuden tappaa viimeisen selviytyjän ilman, että se viet sen koukkuun. Sitten vihreä Mori on, että se antaa sun tappaa yhden selviytyjän missä vaiheessa tahansa matsia, mutta sen selviytyjän pitää olla ollut koukussa yhden kerran. Ja sitten on vielä pinkki Mori, mikä tarkoittaa, että siellä voit kaikki koukussa olleet selviytyjät tappaa ensi kerralla, kun siellä saat sen mai. Sitten on keltaiset addonit näihin mappeihin. Keltainen chesti offering, mikä ottaa yhden chestin pois. Sitten on keltainen tällainen hollow shell, mikä tuo 25% ekstra pisteitä jokaiseen kategoriaan. Nää on ne 75, vihreässä on 100, ruskeessa on 50. Sitten on tää pyyhe taas. Eli kaikki selviytyjät aloittaa erillään. Ja tämä ja morit on salaisia perkkejä. Tämä ja morit on salaisia offeringeja, eli se jos käytät tämän offeringin, niin ne selviytyjät ei näe sitä. Se ei käänny ympäri. Ja selviytyjillä on sama, että niilläkin on muutama salainen offeringi. Ei täällä oikein muuta sellaista offeringi oo. Siinä on kaikki murha offering, mutta sitten on murha addoni. Eli aloittaa tästä trapperista, nyt käydään nopeasti nää. Trapperin, eli siellä on muutama eri addoni, eli Bloody Coil, jos käyttää tän, niin jos joku kunnossa oleva selviytyjä menee sabotoimaan tai disarmaamaan sen trapin, niin siitä tulee loukkaantunut sen jälkeen. Ja sitten tuo vähän sabotointi ja disarmaus aikaa lisää siihen. Tämä auttaa laittamaan nopeammin trapit. Vähän vaikeampi karata. Ja sitten se karkaamisprosentti on pienempi. Oily coil, eli sabotointi aika kasvaa ja disarmaus aika kasvaa. Stitched back, eli aloittaa kahdella extra bear trapillä ja pystyy kaksi extra bear trappia kantamaan. Rust jaws, eli selviytyjä jos joutuu ansaa, niin se sillä kestää kauemmin hiilata itsensä, tai jos joku toinen tulee hiilamaan, niin siinä kestää vähän kauemmin. Secondary coil, eli sabotointiaika kasvaa ja disarmausaika kasvaa. Setting tools. Vähän tulee vähän hitaammin laittaa ansan ja sitten kasvaa se aika, että siitä pelastetaan tai karkaa siitä. Otetaan nämä kaikki vihreät.
ja siitä paremmat ja loput on sitten oikeastaan samanlaisia. Samanlaisia addoneja. Eli Wax Brick on viimeinen ja siinä tulee pienempi prosentti karkaamiseen. Sitten siirrytään suoraan seuraavaan murhaan, mikä on Wraithi. Tähän tulee buffaus jossain vaiheessa. Ja tää on helppo oikeastaan, että tässä ei mitään sellaista kauhean erikoista, kun tää tän taitokin on vähän sellainen, että tää olisi parempi tehdä sitten, kun se buffi tulee tälle Wraithille, mutta tässä on oikeastaan, että tulee nopeammin esiin sieltä näkymättömyydestä ja menee nopeammin sinne. Sitten on sellaisia addoneja, että saa pienen boostin, kun tulee näkyväksi. Se on puolesta sekunnista, olisiko puoleen toista sekuntia korkeimmillaan. Sellainen, että jos on paikoillaan, niin ei kuulu sitä kellon ääntä, eikä sulla näy mitään sellaista. Sellainen, että se pystyy niinku tulla sneakisti esiin sieltä. Ja ne on oikeastaan kaikki sellaisia. Tässä on just, että The Ghost, niin jos ei liiku mihinkään, niin se on nollissa se syke ennen kuin lähtee liikkumaan. Mutta tästä mä en sen enempää selitä, koska tolle tulee buffia, nuo muuttuu niin paljon nuo addonit, että antaa nyt niitä olla siinä. Siirrytään suoraan Hillbilliin sitten. Hillbillillä silloin joitain sellaisia addoneja, että pystyy nopeammin kääntymään ton moottorisahan kanssa, kun juoksee. Ei niin kauan kestä, jos törmää johonkin, niin siinä animaatiossa ei kestä niin kauaa. Pystyy nopeammin käynnistämään sen. Siinä on oikeastaan ne tärkeimmät sellaiset addonit sille. Nurse. Täällä on addoneja, mitkä tuo extra blinkkejä. Sitten tuo lisää sitä blinkkausnopeutta. Pystyy nopeammin blinkkaamaan, pystyy kauemmas blinkkaamaan, pystyy nopeammin palautumaan niistä blinkkauksista. Tää on aika hidas murhaaja, että just täällä kannattaa oppia tuo blinkkaaminen, et osaa blinkata. Ja tää on silloin aika hyvä murhaaja, jos oppii sen blinkkaamisen. Hägillä on laittaa ansoja nopeammin. Kasvaa se matka, mistä se Hägin ansa räjähtää. Sitten on se matka, mistä se Hägi pystyy teleporttaamaan niihin ansoihin. Ja sitten on sellainen addoni taitaa olla, että selviytyjä kun menee siihen ansaan, niin se ei saa mitään hälytys siitä, että se ansa räjähtää. Ei oikeastaan sellainen niinku kauhean isoja addoneja verrattu noin trapperin addoneihin. Tohtorilla on sitten taas. Täällä on niinku ehkä ihmeellisimmät addonit koko pelistä, että tässä on aika paljon tekstiä. Ja siinä on just sellaisia, että näkee 3 sekuntia selviytyjän auran sen jälkeen, kun on osunut tuolla Madness-jutulla ja 2 sekuntia. Sitten on sellaisia, että sinne kun niitä palletteja, niin jos joku palletti on tuhottu, niin siihen tulee sellainen hallusinaatiopalletti, mikä sitten häviää.
et selviytyy ja katsoo, että tuolla palletti juoksee sinne, niin sitten se häviääkin se palletti siitä. Ja... näillä addoneilla pystyy aika paljon tekemään harmia selviytyjille. Pystyy kasvattaa sitä madness-aluetta, kun käyttää sitä madnessia, että kuinka pitkälle se menee. Ja pystyy vaihtamaan sen sellaiseksi ringiksi, mikä menee jokaiseen suuntaan, mutta se ei mene niin isolle alueelle. Tai sitten pystyy sellaiseksi cooniksi, mikä on 20 metriä pitkä, että sit siinä pitää tietää aika kaukaa, missä selviytyjä on. Noin pystyy aika hyvin käyttämään kaikki erilaisia. Sitten siirrytään shapeen. Silloin stalkkausnopeutta. Näkee survivoreiden aurat muutama sekunnin ajan. Ei oikeastaan mitään sellaista, mutta sitten siellä on nämä kaikista parhaimmat. Eli tässä ei voi mennä kakkostasosta kolmostasoon, koska jos shape pääsee kolmostasoon, niin silloin se sillä tulee se Evil Within ja se kaataa yhdellä lyönnillä selviytyjän. Ja se kestää noin minuutin ajan. Mutta jos on tää addoni, niin se näyttää selviytyjen auran 16 metrin päähän, mutta ei pysty tier kolmoseen mennä. Vähän hitaampi tyyppi silloin, kun ottaa tän addonin. Ja jokaisesta lyönnistä saa 100% blood pointteja enemmän hittiin ja sitten ...150% enemmän blood pointteja divisiousness-kategoriaan. Ja sitten on Fragment Tuft of Hair, mikä tarkoittaa, että kun kerran pääset Evil Within kolmoseen, niin se kestää loppupelin ajan. Ja tuon aikaa on helvetin hyvä addoni. Se on niinku, siellä kun pääset Evil Within kolmoseen, niin sulla on niinku noudi koko loppupelin ajan. Ja siinä menee aika kauan ennen kuin se saat sen, että se pitää aika paljon stalkata, että se saat sen. Ja sitten taitaa olla myös yksi sellainen addoni, että pystyy tappamaan selviytyjän, jos on päässyt siihen Evil Within, eli tier kolmoseen, niin pystyy tappamaan selviytyjän samalla kun se juoksee. Tai sellainen kun saa kiinni, niin vaikka se olisi kunnossa, niin silti sen pystyy tappamaan siinä. Sitten siirrytään ehkä yhteen paskimpaan murhaan tässä pelissä. Braidin ja Fredin jälkeen. Eli Letterface. Ei tällä ole oikeastaan niin paljon eroa kuin Hillbillillä, että pienentää sitä tai lyhentää sitä animaatioa, kun törmää johonkin. Vähän nopeammin käynnistää sen moottorin saahan ja niin, no ei tässä oikeastaan mitään sellaista. Parantaa sitä kääntyvyyttä siinä, kun käyttää. Et ei oikeastaan mitään sellaista paljon erilaisempaa. Et Trapper, Shape ja... No, täällä Huntressilla on aika paljon erilaisia. Eli tää Huntress, kun tää käyttää kirveitä, niin sillä on 5 sellaista pientä kirvestä, mitkä se pystyy heittämään selviytyjä. Ja näistä addoneista saa lisää kirveitä otettua. Sitten se cooldowni siinä kirveiden heiton välissä pienenee, heittää nopeammin sen kirveen. Sitten oikeastaan ne parhaimmat addonit on, että saa sellaisen addonin, että jos se osuu sillä kirveellä, niin se kaataa sen suoraan. Mutta silloin sun lähtee muutama kirves pois. Että se et saa enää kuin 3 otettu. Ja aina kun sä tarvit lisää kirveitä, niin ne kaapit, mitä siellä on ympäri mappi, niin niistä löytyy kirveitä. Et sun pitää mennä auki se kaappi ja sit se ottaa lisää niitä kirveitä. Ja se ilmoittaa, että jos sulla on yksi kirves
Taitaa olla, että jos sulla on yksi kirves enää jäljellä, niin se ilmoittaa kaikki kaapit, missä niitä on. Tai se on nolla, että jos ei ole enää yhtään kirvestä jäljellä. Mä en muista kumpi se on, mutta... Siinä oli nuo Huntersin oikeastaan parhaimmat addonit. Ja Fredillä... No Fredilläkään ei tarvitse paljon selittää, että se Fredin voima kun on, että sen pitää viiä se selviytyjä uneen ennen kuin se pystyy lyömään sitä. Ja se uneen vieminen kestää 7 sekuntia. Niin näillä pystyy pienentämään sitä vaihetta, kuin nopeasti se menee uneen. Ja sitten pystyy ottaa täältä addoneista, ettei tule niin paljon skill checkejä. Niin ne ei pysty siitä unesta karkaamaan. Ne ei pysty siitä unesta karkaamaan niin helposti. ...25% action speed penalty. Ei oikeastaan sellainen, jos tästä jotain käyttää, niin kannattaa käyttää jotain tällaisia hyviä, että 2 sekuntia nopeammin menee uneen ja sitten tällainen, että 1,5 sekuntia nopeammin menee uneen, niin se on 3,5 sekuntia, 7 sekuntia, niin se on 3,5 sekuntia menee siitä, että se menee uneen. Ja jotkut selviytyjät osaa laskea sen uneen menemisen ajan ja sitten ne saattaa yllättyä, jos meneekin nopeammin uneen. Sitten possun addonit. Siinä on oikeastaan enemmän näitä Jigsaw-bokseja ilmestyy sinne mappiin. Se on oikeastaan yksi enemmän vaan. Ja sit näitä rautoja on enemmän pystyy vissi ottamaan. Oikeastaan nämä kaikista parhaimmat on tää Amanda's Secret. Mikä on, että ne... Selviytyjät, kun saa ansan pois, niin tää possu saa varoituksen siitä. Ja sitten niiden selviytyjen aurat, mitkä koittaa ottaa ansaa pois, niin näkyy 6 sekunnin ajan. Tai mitkä on ottanut. Ja sitten tää possu ei voi nähdä niitä Jigsaw-bokseja siellä. Ja sit on, taitaa olla Amanda's Letter, se toinen addoni, mikä on, että sulla on 1 ansa sen 4 ansan sijaan. Mutta jos sä oot kyykyssä, niin sä näet kaikki selviytyjät tietyn matkan päähän. Oiskohan se ollut 16 metriä? Ja silloin kun tää possu menee kyykkyyn, niin sille ei ole sykettä. Niin jos ottaa sen addonin, niin kannattaa ottaa sellainen mappi, missä ei pysty paljon niinku juoksemaan karkuun. Että joko tää Amandan mappi tai sitten tohtorin mappi, eli mielisairaala tai sitten se meatplantti. Ja sit siirrytäänkin viimeiseen murhaan, mikä on klooni. Kloonilla on sellaisia addoneja, että tuo näitä Hindreddejä sun muita blindness-statussia 30 sekunniksi. Ja sit se alue sit pullosta, se myrkytysalue on isompi. Ja movement speedi tulee enemmän. Kun heittää ja pystyy lataamaan ne pullot nopeammin. Täällä on 4 pulloa ja se L2 heittää niitä pulloja ja sitten L1 se lataa niitä lisää. Ja täällä oli ainakin se yksi addoni oli, että jos heittää pullon suoraan selviytyjä päin, niin se selviytyjä kaatuu yhdestä hitistä. Se oli ainakin yksi sellainen addoni, mikä kannattaa selittää. Ite en ole nyt yhtään löytänyt tuolta
yhtään en ole löytänyt tuolta Bloodwebistäkään, niin... Siellä on näköjään Ebony Memento Mori. Siinä oli oikeastaan kaikki murhaajien addonit. Seuraavaksi siirrytään sitten murhaajien perkein, mutta siitä mie en tiedä, me taida tehdä toisen videon siitä, tai sitten me en tee koko videoa siitä, että ehkä enemmän selitän siinä bildijutus näistä perkeistä, että mitä kannattaa käyttää. Mitä kannattaa käyttää niissä. Mut siinä oli kaikkien murhaajien addonit ja selviytyjältä on selvitetty ne itemit. Eli seuraava video taitaa olla sitten sellainen, missä me opetan vähän selviytyjällä pelaamaan. Mutta... Tässä oli sitten tää video ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Se olisi moro.